Myrskylöidä Maija, se on aina hiossa. Ei se haittaa, koska mäkin oon aina loppupeleissä kelitukas. Mutta Myrskyluodon Maijalla on enemmän rahaa kuin sen faijalla. Mutta loppupeleissä määrääkö tässä, kenen raha määrää elämässä? Se on mätäpaise sun rungossa, se on mätäpaise ihmiskunnassa. Mutta Myrskyluodon Maijalla asuu hobbitteja sen sisäpihalla, koska sillä on varaa elää, olla erilainen. Mutta sen faija asuu hobbittien kanssa loppupeleissä aivan sovussa. Tiedättekö minkä takia? Tässä maailmassa alkaa arvostamaan niitä pieniä asioita. Alkaa tajuamaan, että Kontula voi olla asuntola, voi olla tukikohta tai muuta, mutta ihmisen arvo ei muutu. Voisiko sulla suuta tai jalkoja, mitä näyttää enemmän toiselle, koska sustahan tulee ainoastaan pihalle se, mitä sussa on sisällä. Se on niinku kanan rintafile, millä vittu sen täytät.